Joo, se pitää tulla muistiin, että kun turisti tulee saaristoon, niin parempi, että ei tule ollenkaan. Se haittaa vaan tämä merenkulku, mikä on meille välttämättä asia. Yksi oikein paha on moottoribootti, mikä sitten turisti ajaa, pitää paha ääni. Ja sitten on yksi kovin paha on segelbootti, mikä ei pidä ääni. Että ei tiedä kuka kulkee ja mikä asian kanssa ja mikä paikka. Sitten se on segelbootin alla on se köli, niin kaikki kala uisee päin ja loukka päähän. Se on haukikala sitten ja strömming, niin paha plottipää eikä kuka nosta pois. Sitten on yksi paha, kun turisti liikkuu, joka paikka on tiellä, kun ammasti kalastaja kulkea sitten oikein asian kanssa vaikka pärrevenetaloon. Me just yksi kesä tulee pärren kanssa Marjohamn, kun pärre ostaa se uusi semmonen muskelbootti, se sama kun on tämä Miami Viikke. Ja sitten me ajan se aika hyvä vauhti pärre venetalo sisään, mutta pärre on vähän se perätuupparissa, kun me otti yksi kaljakori, kaksi kaljakori pois. Ja sitten käy sillä lailla, että se paatti, se ei mahdu sisään se venetalo reikä, vaan se jää se puoliväli ja helvetin kova ääni vain kuuluu. Ja siinä on sitten, ja se on vielä tämä päivä se paatti, se ovireikä kohta, kun ei se gliida rinne eikä se gliida ulos sieltä. Joo, sitten on tärkeä asia on pyydysmerkki. Se pitää aina olla. Ja sitten pitää aina huoli pyydys, että se ei ole vaara muu merenkulku. On ollut monta se lähellä pitää tilanne, kun on väärin pantu pyydys. Minä itse kerran tarttu jalka kiinni, väärin jätetty verkko ja se on oikein suuri vaara tilanne. Me oli siinä koko yön kiinni se verkko, eikä pääse irti vain vaikka huuta jälppe, mutta ei kukaan kuule. Vain muija kuule, mutta hän luulee, että me ottaa pärrin kanssa kaljakori pois ja siksi on meteli kun kuuluu. Mutta ei se mitään, onni on, että se ei ollut sitten veden sisässä se verkko, vaan se oli minun oma piha. Mutta monta paha paikka on ollut, kun elää kova elämä saaristossa. Kerran on, että putosi sipsipellon oja. Ja sitten myös tärkeää, että ei mene toisen pyydys. Mä kerran löytä pärre ja minun muija rysän päältä, että ei mene ollenkaan toisen rysä. Joo, se on esimerkki siitä, kuinka on tarvitsee saaristo, tarvitsee nyt valtion halpa rahaa, että saa tieverkko rakentaa, kun tämä on pieni saari ja vanha saari. Ja ei ole niin kuin tieverkko ollenkaan, että menee se yksi polku menee meidän stuuvelta niin tuonne Pärren strandin ja se on sitten, siinä mä ajoin sitten se Mercedes kanssa ja joutui sitten aina toinen suunta joutui peruuttamaan, että kun ei ole kääntöpaikka eikä mikään, että se pitää tieverkko saada tää koko 200 metriä 4 kaistaa. Ja sitten myös kun on tämä meidän toinen luoto, niin mun pitää sinne päästä myös auton kanssa. Kun pääsee myöskin mantereella pääsee auton kanssa, niin pitää täällä myös päästä. Et se pitää saada nyt sitten ensin, se on se koko tämä holme, se on Lillholm, niin se on täynnä kaikenlainen, on linnunpesä ja tämmöinen pieni puu. Että se pitää kaikki se kasvi yhdyskunta saada pois siitä ja sitten tällainen siisti asfaltti siihen, että saa Mercedeksen kanssa ajella. Ja sitten se ei vielä riitä, koska se on niin kuin on, että se on pikku saari, niin sinne pitää saada sitten ei lossiyhteys, vaan silta. Ja heti. Ison Kolmosen urheiluohjelmat esitti viikon kalastusvinkki. Kannattaa pyytää, vaikkei saisikaan.